Hyvää päivää! Mitä tapahtuu? On ensimmäinen kysymys, joka mulle ilmestyy tänne peliin tultaessa. Sori, tää on aika lyhyt, mutta toivottavasti pidät. Eli tänään pelataan taas teidän custom-mappeja. Ja terve vaan kaikille rakkaille katsojille. Kartan pituudella ei ole mitään väliä. Kunhan se on tehty vaan sydämellä ja sillä, että oikeasti olette pistänyt siihen jonkinnäköistä parastanne, niin minä uskon, että se on tarpeeksi hyvä. Mitä tapahtuu? Level 1. Okei, tämä oli... En ole varma, että tämä oli varmaan semmoinen pieni aloitussysteemi, jossa kerrottiin asioita, ja nyt me päästään level 2. Tuolla on vipu nähtävästi, meidän täytyy päästä sinne. Täällä ei ole mitään, ainakaan vielä. Saattaa olla, että sinne ilmestyy kohta jotain. Kartan tekijä ainakin osaa redstone-työnsä hyvin. Mut joo, mites teillä on mennyt päivä? Mulla on alkanut päivä hyvin. Tiedättekö, mä editoin tämän videon ja lähden sitten ulos. Luultavasti lenkille. Muistakaa työkin ulkoilla. Tänään on ihan ok keli tulla ulkona, kun katon selkäni taakse. Niin joo. Eteisessä jumissa. Tupulla on lukihäiriö. En ole varma, onko mä koskaan kertonut, mutta joo, tosiaan, aina kun meidän välillä. Täällä on... Nyt mä selvitin, että villaa pitkin pitää parkkourata tuonne ylös. Mutta joo, mä en ole varma, onko mä koskaan kertonut porukalle, mutta mulla on lukihäiriö. Ja mulla on myös autojumppi päällä. Hyi. Aina kun vaihtaa Minecraft-versioita, niin tulee tällaisia pieniä ongelmia. Mutta niistäkin kyllä selvitään. Me toivon, että menen etenen liian nopeasti. Mä tykkään tästä kentästä, tai tästä pelistä. Mä etenen liian nopeasti, minun pelottaa, että loppu, nyt jäit jumiin. Mä veikkaan, että tää on huijaus. Ennen kuin me jatketaan eteenpäin, mä oon sata varma, että tää on huijaus, koska kyllä, tää on huijaus. Ennen kuin me jatkaan eteenpäin, kun minun pelottaa, että me oikeasti pelaan tämän kartan tosi nopeasti loppuun ja me en kerkeä sanoa mitään. Niin joo, muistakaa liikkua ulkona. Kartan pituudella ei ole mitään väliä. Toivottavasti teillä on ollut mahtava päivä. Mulla on mennyt todella hyvin. Ja hei, koittakaa voida hyvin tällaisena aikana. Kohta alkaa kesälomat kaikilla. Ainakin suurimmalla osalla alkaa kohta kesälomat. Ja se on sitten kivaa aikaa se, kun pääsee taas viettää. Tiedättekö lomaa? On itse ainakin ollut hieman loman tarpeessa, mutta tässä lähiaikoina. Tai silleen, tiedättekö, on kiva vaan, että kesä alkaa. Mie toivon, että ihmiset ymmärtää, mutta... Mie on hyvin jännä ihminen, okei. Mie on varma, että mitä mie tällä hetkellä yritän selittää. Mie yritän tällä hetkellä löytää tätä tapaa päästä tuonne ylös tuonne näkymättömälle jutulle. Onks tässä... Joo, mun täytyy niin mennä tuommoinen... Tyhjä välikkö, kyllä. Mun täytyy ensin mennä tähän. Ja sitten... Vaan suoraan edetä. Eteenpäin. Tässä. Tää on hyvin hankalaa, kun mie en tiedä, kun näen näitä blokin rajoja. Niin tää tulee olemaan hyvin mielenkiintoista yrittää tehdä tätä. Ja tässä luultavasti menee aikaa, koska... Kiitos, kun pelasit. Joo, mä tiesin, että kenttä loppuu tähän. Täällä oli tämmönen pieni lopputvisti, mutta hei! Kartan tekijää, ikävä kyllä, ei lue kartassa. Mut hei! Mukavan kartan oot tehnyt. Mun pitäisi pelata näitä nopeammin, koska siis nämä on annettu mulle joskus vuonna 2019. Niin nämä on oikeasti tosi vanhoja karttoja. Mulle piti tänään tulla muuta videota, mutta me mietin, että hei, tehdään nyt huvikseen tällainen. Erittäin mukava kartta. Mä tykkäsin tästä yksinkertaisuudesta, minkä tässä oli. Ja hei, tällä kertaa ei muuta. Vähän lyhyempi video. Nähdään huomisen videon parissa. Voimaa ja rakkautta kaikille katsojille ja teidän tutuille ja kavereille ja... Siskoille, äidille, isälle ja niin edelleen, koko perheelle, koiralle, kissalle. Näkyllään ja katsotaan huomenna, mitä tehdään. Jättäkää kommentteihin ehdotuksia, mitä me tällä viikolla kuvataan, koska mulla on siis ideana, että huomenna tulee Bedwars-video, mutta sitten mulla on taas ihan kokonaan, niin kuin, tiedättekö, epäselvää, että mitä tällä viikolla tulee, niin jättäkää kommentteihin ehdotuksia. Te katsojat, olette mukavia. Moi moi!